Moi, mä oon Ivana, mä oon täältä Hattumeriasta ja mun kanssani tässä ovat Johannes ja Juho. Ja ne kertoo meille nyt vähän safarileiristä. Johannes, mistä tää safarileirin idea lähti käyntiin? Safarileirin idea lähti pari vuotta sitten. Meitä on semmoinen 6 hengen vajaa 30 kaveriporukka. Ja me ruvettiin miettimään, me tehdään kaiken näköistä yhteiskunnallista vaikuttamista, yhteiskunnallisia projekteja. Ja sitten me ruvettiin ajattelemaan sitä, että mitä me oltaisiin itse haluttu lukiossa tehdä. Eli me oltiin kaikki semmoisia vähän, meitä kiinnosti yhteiskunnalliset asiat lukiossa, mutta vähän semmoisia laiskan penseitä kavereita. Niin sitten me vähän oikeastaan suunniteltiin itsellemme 2000-luvun alkuun projekti, joka on sitten nyt muodostunut safariksi. Okei, eli te tavallaan niinku teitte tapahtumaan itse itsellenne, mutta niinku jos te voisitte mennä tulevaisuudessa taaksepäin. Okei, mitäs sä oot tykännyt tästä safarileiristä? Onko tää toiminut hyvin? No siis joo, mä olin silloin 2013, että se järkettiin nyt toisen kerran tässä tänä vuonna. Ja kyllä mä tykkäsin, että se oli siistiä tavata muita helsinkiläisiä nuoria, vaikka niitä silloin asunutkaan Helsingissä vielä, mutta kuitenkin. Ja se oli niin kuin semmoinen just niin semmoinen kokemus, mitä odotinkin, että tavallaan pääsi just näkemään, että miten voi vaikuttaa semmoisella ruohonjuuritasolla tai miten pääsee mukaan vaikuttamaan muiden nuorten kanssa. Onko tämä safarileiri sitten vaikuttanut paljonkin asioihin? Mä sanoisin, että on. Safarileirin ajatus on siis se, että nuoret laitetaan yhteen meidän kumppaneiden yritysten tai kansalaisjärjestöjen tai virastojen kanssa ratkomaan isoja yhteiskunnallisia ongelmia. Ja lopputulokset, mitä siinä viikon aikana syntyi, niin ne on usein tosi hyviä. Mä sanoisin, että niistä suuri osa menee eteenpäin, eli niitä lähdetään toteuttamaan. Kyllä mun mielestä silti se isoin vaikutus, mikä safarileirillä on niissä ihmisissä, jotka siellä on. Että kyllä se, minkä takia mä ainakin jaksan tehdä safaria, on se, että näkee, kuinka ihmiset tietyllä tapaa niin kuin kasvaa tai innostuu tai ehkä hiffaa joitain juttuja, mitä ei ehkä semmoisessa normaali koulupuurtamisessa hiffaa. Niin se on ehkä se kuitenkin mun mielestä isoin vaikutus. Sama kysymys vai? Kyllä. Mikä se kysymys olikaan? Miten se on vaikuttanut? No siis vaikea tähän on lähteä täydentämään. Kyllä munkin mielestä ehkä niin kuin isoin juttu on se, että kun saadaan niin kuin nuoret kasaan ja annetaan niille se joku tehtävä, niin sitten siitä yhtäkkiä, kun vaikka on vaan viikko tavallaan, niin se ideoiden määrä on jotenkin niin valtava, että aika moni proggishan tietenkin meni eteenpäin siellä, että se varsinkin se oranssi nuorisotalo, niin sehän valmistui tänä vuonna ja se oli kokonaan niin kuin niiden leiriläisten suunnittelemassa tilat siellä. Kerroppas vähän lisää tästä oranssi nuorisotalosta. Oranssi-projekti oli niitä meidän ensimmäisen vuoden projekteja. Siinä oli Oranssi on tämmöinen järjestö, tämmöinen ruohonjuuritason kulttuuritoimija, ja sitten oli saanut tämmöisen uuden kulttuuritilan Suvilahdesta. Ja sitten he remppasivat sitä, ja siinä oli, se on kaksikerroksinen tila, eli siinä oli alakerta oli tämmöinen keikka näyttämähomma. Ja yläkertaan sitten yksi safariryhmistä suunnitteli kokonaan, miten se yläkerta toimii, eli ei pelkästään sitä, että missä on seinät ja minkä väriset seinät, vaan myös se, että mitä kaikkea toimintaa siellä järjestetään ja miten sinne saa nuori mukaan ja miten se homma toimii siellä ihan niin kuin käytännössä. Se mun pitää korjaa, että se toinen kerros ei ole vielä valmis. Eli se eka kerros avattiin nyt, oliko se kesällä vai syksyllä, mutta sitten se toinen kerros vielä, sitä vielä rempataan, mutta sitä nyt kuitenkin rempataan sen safarin suunnitelmien mukaiseksi. Niin. Se kuulostaa tosi hyvältä. Mitä te olette tykännyt tästä tapahtumasta, tästä Ruuti-exposta? Onko tämä hyvä, että tämmöisiä järjestetään, tällaisia vaikuttamistapahtumia? No siis totta kai on, että tavallaan kun Helsingissä ei nuorisovaltuustoa, mutta täällä on sitä Ruuti, niin joo, kyllä mun mielestä, mitä siitä voi sanoa enempää, onhan tämä tosi hyvä, että päästään niin nuoriin vaikuttamaan käytännössä oman kaupungin sisällä. Ja mun mielestä tämmöistä tapahtumia on mahtavia nimenomaan siihen, että ihmiset pääsee näkemään vähän, mitä tapahtuu ja innostumaan siinä. Ja ehkä me vähän vanhemmat ihmiset päästään kuulemaan myös nuorten ääntä. Ehkä semmoinen vielä kuitenkin, että tämmöiset yksittäiset tapahtumat niin ei voi olla se ainoa tapa, miten kaupunkilaiset kuulee nuorten ääntä. Että kannattaa, olkaa te siinä tarkkoina jotenkin. Okei. No kiitos teille molemmille. Kiitos. Yes.